asioista. Miksi hän pelästytti turhaan muumiteitä? Pelästyitkö sinä? En minä oikeasti. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti? Oi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisamirotta lähti tekemään havaiton. Typerä nainen. Ei siivoa. Hyödytöntä murehtia, koska mitään ei voi tehdä. Mitä se musta on? Tahdotko tietää? Tahdon. Avaruudesta laskeutunutta nokea. Avaruudesta? Se on huono ennen. Bart, stop it! Leave this to me. Homer. In every marriage you get Merkillinen sattumus. Avaruudesta lentänyttä nokea. Pötyä. Jossain palaa. Filosofi ei tiedä arkipäivän asioista. Miksi hän pelästytti turhaan muumiteitä? Pelästyitkö sinä? En minä oikeasti. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti? Oi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisamirotta lähti tekemään havaiton. Typerä nainen. Ei siivoa. Hyödytöntä murehtia, koska mitään ei voi tehdä. Mitä se musta on? Tahdotko tietää? Tahdon. Avaruudesta laskeutunutta nokea. Avaruudesta? Se on huono ennen. Vittujen vittu. Merkillinen sattumus. Avaruudesta lentänyttä nokea. Pötyä. Jossain palaa. Filosofi ei tiedä arkipäivän asioista. Miksi hän pelästytti turhaan muumiteita? Pelästyitkö sinä? En minä oikeasti. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti? Oi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisamirotta lähti tekemään havaiton. Typerä nainen. Ei siivoa. Hyödytöntä murehtia, koska mitään ei voi tehdä. Mitä se musta on? Tahdotko tietää? Tahdon. Avaruudesta laskeutunutta nokea. Avaruudesta? Se on huono ennen. Bart, stop it! Leave this to me. Homer. In every marriage you get one Merkillinen sattumus. Avaruudesta lentänyttä nokea. Pötyä. Jossain palaa. Filosofi ei tiedä arkipäivän asioista. Miksi hän pelästytti turhaan muumiteita? Pelästyitkö sinä? En minä oikeasti. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Typerä nainen. Ei siivoa. Hyödytöntä murehtia, koska Merkillinen sattumus. Avaruudesta lentänyttä nokea. Pötyä. Jossain palaa. Pelästyitkö sinä? En minä oikeasti. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti? Oi mielelläni. Voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti. Oi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisan Sattumus. avaruudesta lentänyttä nokea. Pötyä. Jossain palaa. Filosofi ei tiedä arkipäivää. Look at it.
Merkillinen sattumus. Avaruudesta lentänyttä nokea. Pötyä. Jossain palaa. Filosofi ei tiedä arkipäivän asioista. Miksi hän pelästytti turhaan muumikeita? Pelästyitkö sinä? En minä oikeasti. Piisamir ottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Filosofi ei tiedä arkipäivän asioista. Miksi hän pelästytti turhaan muumikeita? Pelästyitkö sinä? En minä oikeasti. Piisamir ottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti? Voi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisamir lähti tekemään havaintoja. Stop it! Leave this to me. Your picture. Tahdon. Avaruudesta laskeutunutta nokea. Avaruudesta. Se on huono ennen. Diddly. Bart, stop it! Leave this to me. Homer. Merkillinen sattumus. Avaruudesta lentänyttä nokea. Hyödytöntä murehtia, koska mitään ei voi tehdä. Mitä se musta on? Your picture. Tahdotko tietää? Tahdon. Avaruudesta laskeutunutta nokea. Avaruudesta. Se on huono ennen. Diddly. Bart, stop it! Leave this to me. Voi vittu. In every marriage you get one chance. Merkillinen sattumus. Avaruudesta lentänyttä nokea. Pötyä. Jossain palaa. Filosofi ei tiedä arkipäivän asioista. Miksi hän pelästytti turhaan muumikeita? Pelästyitkö sinä? En minä oikeasti. Oh yeah? Piisamir ottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti? Voi mielelläni. Bart, stop it! En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisamirotta lähti tekemään havaintoja. It's to say, I need you to do this with me. That is the stupidest thing Typerä I've nainen. ever heard. Homer Simpson. Ei siivoa. Springfield. Hyödytöntä murehtia, koska